Suksi keli. Suksilla kesät talvea. Haetaan puihta. Menikö? Kai se siinä sitten on. Katsotaan miten tuo onnistui. Se kuvaa nyt. Tästä mä saan tästä päältä pois. Sen saa laittaa siihen alle. Tänne. Niin, mutta tänne. Eihän sitä aivan sinne kärkeen voi laittaa kuitenkaan. Pidät sitä kallellaan. Joo. Pidät sitä kallellaan siinä, niin. Mikäs sinne tuli sinne? Tisiä sinne alle. Kallista sen testi. Voita, kun mä paan jalkani tonne. No, se on siinä. Eipä siihen paljon muuta olisi mahtunutkaan.
minkälainen se hauspinta sen on. Se saa olla minkälainen on. Siihen minä en kajoa enää. Saapa nähdä, saiko tätä poistaa. Olette tyhjyviä. Tässä olisi varmaan hyvä olla joku vielä yksi lisää tämmöinen. Ai tässä ei sillä mitään hyötyä ole, niin lähtee tuosta repeää tuosta, jos ei vielä keskellä laitat jonkun. Joko meni? Ja sitten hitaasti mennään. Siihen pitää varmaan laittaa tuo. Mitä? Hyvin menee.